Joni lähtää vittu. Vittu ei tässä enää pitäis mennä vielä. Isola! Isola. Mennään jo. Vielä saa ottaa reunalla. No toi. Tässä on mitään vittu on. Toivotaan. Yksi. No niin, lähtääkö sinne isolatteen päin? Me mennään nyt tanssiin. Otaks viinaa vähän? Ota kunnon pulla. Ota kunnon. Pohjanmaa! Ei joo, se meni kännistä maistelemaan. Jää mulla voinut makua asti. Soita vantsuakin pistää. Olkaa peräluukku! Kiva, mitä haketaan saada. Kiitos, kun sä täytyy ylipäätään. No mennään Isolahteen, mä voin lähteä sieltä mopolla siitä hakemaan. Joo, hei! Peltiin sais. Mieluummin Pel! tai lämmöllä. Okei,